No, vastuu tiedosta tarkoittaa arkipäivässä minulle sitä, että se tieto, mitä minä jaan, niin pyrin olemaan hyvinkin tarkka sen suhteen. Ja ihan laajemminkin ajatellen tämän päivän turvallisuudessa ja tällä vuosikymmenellä yksi yhä enemmän korostuva trendi on yksilön vastuun korostaminen. Ja silloin se tarkoittaa nimenomaan sinulle, minulle, meille kaikille oikeanlaista asennetta, oikeanlaista tiedon jakamista ja näin yliopistomaailmassa niin totuuteen pyrkimistä. Minulla on ollut se hieno asia elämässä, että on saanut työskennellä aina oman intohimon parissa, mikä on turvallisuusasiat. Ja kun katsoo tätä vaikka viimeistä 10 vuotta, niin kyllähän tämä teknologia, digitaalisuus, se on muuttanut meidän turvallisuutta ihan peruuttamattomalla tavalla ja vauhtihan vaan kiihtyy jatkossa. Tilastojen mukaan niin edelleen kaikista kyberturvallisuuden ongelmista, siis tietomurroista, tietovuodoista, lähes 95% johtuu siitä, että ihmiset klikkaavat jotain, mitä heidän ei pitäisi klikata. Ja tämä on mun mielestä vähän kahtalainen asia. Toisaalta helpottavaa kuulla, että jos ihmisten oikealla toiminnalla, vaikka niillä salasanoilla, pystytään ennaltaehkäisemään 95%, niin sehän on todella helppo tapa parantaa kyberturvallisuuden tasoa. Mutta sitten toisaalta, kyllä tämä korostaa vahvasti sitä jokaisen omaa tarkkaavaisuutta, jokaisen oikeaa turvallisuusasennetta. Ja en nyt näe sitä kovin suurena kulttuurin muutoksena, että huolehditaan vaikka kaksivaiheisesta tunnistautumisesta, huolehditaan siitä, että varmuuskopiot on tehty ja ne vähän ärsyttävätkin ohjelmistopäivitykset muistetaan mahdollisimman nopeasti tehdä. Näillä perusasioilla me estämme ison osan kaikista näistä niin sanotusti kyberuhkista.